Se tapahtui siis niinä päivinä, että yksi käsky ulos kävi keisarilta Augustuselta, että kaikki maailma piti verolliseksi laskettaman. Ja tämä veron laskema oli ensimmäinen, ja silloin tapahtui, koska Kyrenius oli valtamies ylitse Syyrian maan. Ja menit itse kukin kaupunkihins antaman heidäns arvatta. Niin myös Joosef Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös meni Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, joka kutsutaan Betlehem. Sillä, että hän oli Daavidin huonesta ja perheestä, että hänen pitäisi myös itsensä arvattaman Marian hänen kihlatun emäntänsä kanssa, joka oli raskas. Niin tapahtui heidän siellä ollessans, että synnyttämisen päivät tuli täytetyksi. Ja hän synnytti pojan, hänen esikoisensa, ja kieri hänen kapaloihin, ja laski hänen seimeen, sillä ettei ollut heille sijaa majassa. Näin kuuluu jouluevankeliumin alku, Mikael Agricolan suomentamana vuoden 1548 Raamatun käännöksessä. 475 vuotta on kulunut Agricolan suomennoksesta. Kolumbus oli rantautunut Amerikkaan vain 56 vuotta aiemmin. Konstantinopolin kaatumisesta oli kulunut alle vuosisata. Suomen kieli ei todellisuudessa ole muuttunut kovin paljon Agricolan ajoista. Agricolalla ei ollut suomennosta tehdessään tukenaan kirjakielen standardia. Hän joutui luomaan sitä standardia lennosta ja keksimään vastineita kreikan ja latinan sanoille ja ilmaisuille. Klassisten kielten arvovalta oli tuolloin suunnaton, ja niiden vaikutus Suomeen ja muihin uusiin kirjakieliin valtava. Agricola esimerkiksi kirjoitti, käsky ulos kävi keisarilta. Ulos kävi. Hän käytti tällaista sanaa siksi, että kreikkalaisessa alkutekstissä sanottiin exelthen dogma para Kaisaros, ja latinankielisessä käännöksessä exit edictum a Caesare. Jos Agricola olisi kokenut saavansa ilmaista itseään rennosti, hän olisi sanonut yksinkertaisesti, keisarilta lähti käsky, kuten mekin. Raamattu on sittemmin suomennettu moneen kertaan. Suomennosten erot johtuvat vain osittain siitä, että kieli on vuosisatojen kuluessa muuttunut, ja osa sanoista ja muodoista on vanhentunut, tai sanojen merkitys tai sävy on muuttunut. Enemmän kyse on ollut siitä, että kirjoitettua kieltä on vähän kerrallaan puhdistettu vierasperäisistä rakenteista ja ilmaisuista, ja sitä on tuotu lähemmäs todellista puhuttua kieltä. Takana on ollut se valistunut ajatus, että kreikka tai latina eivät ole kielinä sen ylevämpiä kuin suomikaan. Niiden lauserakenteet ja kieliopilliset piirteet ovat niiden omia ominaisuuksia, eikä niitä ole syytä pyrkiä jäljittelemään suomennoksessa. Jokainen Raamatun käännös on haukuttu ilmestyessään. Ihmisillä on ollut sellainen epämääräinen olo, että uudessa käännöksessä asiat on sanottu väärällä tavalla tai latteasti. Heistä tuntuu, että teksti ei ole sellainen kuin sen kuuluu olla. Uusi käännös suorastaan menee ihon alle ja tuntuu loukkaukselta itselle tärkeitä asioita kohtaan. Mistä tämä ilmiö johtuu? Kyse ei ole siitä, että aiempi käännös olisi jollakin tavalla aito, alkuperäinen ja väärentämätön, ja uusi käännös kaiken tämän vastakohta. Ainoa alkuperäiseksi kutsuttavissa oleva käännöshän on tietysti Agricolan suomennos vuodelta 1548, mutta harva haluaisi ottaa sitä uudelleen käyttöön. Sen kieli kuulostaa oudolta
ja jopa hieman koomiselta. Itselleni ja varmaan kaikille ikäisilleni oikea teksti on vuoden 1938 käännös, mutta ei siinä mitään alkuperäistä ole. Kyse ei ole siitäkään, että vanhat käännökset olisivat objektiivisesti ottaen täsmällisempiä tai parempia kuin uudet. Itse asiassa on päinvastoin. Uusien Raamatun käännösten nimenomainen tarkoitus on välittää tarkemmin ja täsmällisemmin alkukielisten kirjoitusten sisältö. Ne ovat siis suomennoksina parempia kuin vanhat. Ristiriita syntyy siitä, että Raamatun käännökset ovat teologien ja eksegeetikkojen työtä. Heille Raamattu on uskonnollista informaatiota sisältävä kirja, ja suomennoksen tavoitteena on välittää tämä informaatio mahdollisimman helposti ymmärrettävänä tämän päivän ihmisille. Ajatus siis on, että kirja avautuisi meille samalla tavalla ja yhtä kirkkaana kuin kreikankielinen teksti avautui oman aikansa varhaisille kristityille. Ongelma on siinä, että suurin osa Raamatun tekstien käyttäjistä, eli meistä tavallisesta kristikansasta, ei etsi kirjoituksista uskonnollista informaatiota. Raamatun tekstit, etenkin Uusi testamentti ja varsinkin jouluevankeliumi, ovat meille tiettyinä ajankohtina ja tietyissä konteksteissa toistettavia rituaaleja ja perinteitä. Niiden merkityksellisyys ja niiden kirvoittamat tunnereaktiot eivät synny sanojen merkityksistä, vaan siitä, että samat sanat toistetaan aina samalla tavalla. Tällaiset rituaalit luovat kokemuksen yhteisöllisyydestä ja jatkuvuudesta, sekä siitä, että me olemme osa jotain suurempaa, enemmän kuin osiemme summa. Harva nykysuomalainen osaisi täsmällisesti sanoa, mikä on kapalo tai seimi, mutta hänen ei tarvitsekaan osata. Se ei ole oleellista. Oleellista on se, että Jeesus on kapaloituna seimessä ja että tämä asia todetaan asiaan kuuluvalla hartaudella jokaisena jouluna. Ihminen kaipaa pyhyyden, mystiikan, arvokkuuden ja ylevyyden kokemuksia. Ne syntyvät rituaaleista ja niiden muuttumattomuudesta. Meistä kullekin pyhä ja oikea Raamatun käännös on se, jonka kautta juuri me olemme aikanamme kiinnittyneet jaettuun kristilliseen perintöömme. Minulle se on vuoden 1938 käännös, joka oli yleisessä käytössä vuoteen 1992 asti. Sitä luettiin koulussa, joulukirkossa ja rippileirillä. Siinä asiat sanottiin minun mielestäni oikealla tavalla. Tavalla, joka luo merkityksellisyyttä ja pyhyyttä. Aika, toisto ja muistot ovat pyhittäneet ne sanakäänteet. Toivotan teille kaikille hyvää ja merkityksellistä joulua. Vielä Agrikolaa siteeraten. Ja kohta oli engelin kanssa suuri taivaallisen sotaväen joukko, jotka kiitit Jumalata ja sanoit, kunnia olkoon Jumalan korkiuksis ja maassa rauha ja inhimisis hyvä tahto. Hyvää joulua. Hyvää joulua.